tästä, ha? Teenkö Fritsun sulle, teenkö? Niin, siis te ootte soittanut jotain vitun... Karma on soittanut jotain vitun musiikkia Soundpadista. Ootko eri mieltä? Niin, no mutta sekin juttu. Eikö toi nyt kuulosta oikeesti aika perseedyltä, mitä te ootte tää tehnyt? Täällä kun löydettiin matkoja. No ihan, niin just tosi hauskaa, haha. Se ei ollut mitä etin. Tulin ylös, sulla on syvä jäästi ja sama kauan mulla meni veli. Grade lidi niinku ledi, muija sano grade kama ihan eri. Grade liiku niinku jeti, joten älä kysy mihin grade meni veli. Unohdin etiketin, fly kun medi heli, grade kränkää ne desibelit. Massa mun veli pesi koko skene niinku pelaisi eri peli. Jos sulle ei luista, muista et. Sitä voi aina polkea himaan. Mitä ikinä sitten teet. Älä unohda meitä gee. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. Älä unohda meitä gee. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. Älä unohda meitä gee. Miten mä pystyisin unohtaa ikin, mut silti mä en löydä tää rauhaa. Eikä se muutu sit mihinkään, kaikki tää kiristää köyttä mun kaulaa. Hullu et venaa vaan etten mä pelkää ja kelat ois enemmän selvät. Tutuks tää ees miltä elämiseltä vai enemmänkin pidättelemiseltä en tiedä. Siirtänyt eteenpäin tätä niin pitkään, sori tää pitänyt edetä. Ei täällä pysty mitään kyllä tekemään, sori mut tää pitää pistää nyt menemään. Mä kierrän vieläkin sama kehää ja pelkään ettei se liekki takas enää tuu. Sanoin etten mieti sama ketään muut, mut sama mieli alkaa tehdä uut. Sä huuat vieläkin massa perään tuu. Jos sulle ei luista, muista et. Sitä voi aina polkea himaan. Mitä ikinä sitten teet. Älä unohda meitä gee. En tarvi tänne muit ku me.